kysymyksiä kuitenkaan siellä? Ei vaan, kävin tänä aamupalalla tavallaan kutsuttuna Raumaseudun työttömät ry:ssä ja siellä on hyvä esimerkki siitä. Siellä vuonna 2010 jätti keskimäärin 47 messiruokakassia ja per jakokerta. Yhteensä oli vajaa 8000 kassia viime vuonna. Tässä on kysymys kyllä isosta ongelmasta, joka pitäisi tavalla tai toisella pystyä ratkaisemaan. Siinä on monia asioita. Siinä on kysymys perusturvasta, meidän toimeentulotukijärjestelmästä, ylipäätänsä asumistukijärjestelmänsä. Tavallaan siitä loukkujärjestelmästä, jota ottaa hetkeksi töitä vastaan, niin sen jälkeen menettääkin esimerkiksi jotain toista tukea. Eli meillä on isoja asioita ratkottava, mutta väittäisin, että peruskysymys on se, että halutaanko sitä tehdä vai jatketaanko niin kuin nykyinen hallitus on tehnyt tuloerojen kasvattamisella. Siihen asiaan pitää oikeasti puuttua. Katsotaanpa, mitä te haluatte